vieressä, mietti mitä hän on naapurilla mielessä. Savuviikon 2 tuli aitasta, mietti Maajussi tähän käy jo haitasta. No päkki naapurin tilan heti selvittää, ettei äijä paha pelkäksi muistoksi jää. Oli pönttöjä siellä vieressä, kyllä varmasti joku oli pielessä. Ja se naapuri huusi hurra huppa hei, kun aamulta kellarista sahnit vei. Teikäläistä tässä vielä naurattaa, kun minä vaikka keittelen lompikkaa. Maajussi haisi hiukkasen sahdilta, siltä tunnetulta Peräkylän mahdilta. Siitä naapuri sahti vaikka naavisti, koivuharlon kanssa ovelle jo ampaisi. Maajussi alkoi vatsansa voitella, mutta oli se jo pitkällä riuhulla. Tuli. Ei auttanut kun jalkoja nostella, ja se naapuri huusi vielä huppa hei. Hyvä, että kellarista sahdit veit, teikäläinen housujansa kuivattaa, ja minä poika keittelen lontikkaa. Ja oli vaimonsa nähnyt sahtilekkerin, ja salaa siitä ihan vähän juonutkin. Tapas äijänsä istumasta riuhulta, istui siihen ja sanoi, että hei kulta, ja se naapuri huusi